Sitä. Kuuntele nyt vähän. Ei mene pääse vallamaan. Jumala sanoo, että tää oikealta, oikealta vaan. Sieltä löytyy pipa. Mihin se nyt jäi? Älä mene vasemmalta, vittu oikealta. Mitä panaa? Ota virrepistet siinä. Pakita. Ei me. Patro. Ei varmasti mene. Onks tää muuten tää suoraan just näin ja oikealta. Ai vittu, nyt menee itse lukkeen. Niin, heti oikealta. Oikealta. Järjestävät pelit, joilla näitä rakoja on täällä rakennettu. Niin on saatana pitää käsittää. Vuotteen haata. Vuotta tuiks. Tuo on aika hankala pakko tuosta laskea. Kanto on just eessä, kato noin. Siinä tarvitaan just tää, sen noossa sen kannon yli, sen vetuun levyllä. Se on sama panna vintsi heti. Siinä on pitemmät akselin väli, niin... Ei ne kerkivät tuossa tuolla. Ei se maastamasti puhuttu. Perhi Väästömäki ja Jaakko Väästösäki.